Eli jatkona tuohon edelliseen videoon, ettei nyt ihmisillä tulisi silleen niin kuin väärin käsityksiä tästä asiasta, mutta niin kuin, silloin kun ihminen vaikka makaa sairaalassa, niin eihän se Jumalan tahtoa, että sä lähdet kadulle julistamaan sanaa. Tai jos jalka on murtunut, niin tuskinpa Jumala haluaa, että sä lähdet urheilukentälle juoksemaankaan tai niin kuin näin. Että Jumala on antanut meille myöskin maalaisjärjen käyttöön. Voidaan maalaisjärkeä arkisissakin asioissa käyttää, mutta se järkeen turvautuminen, ei pidä turvautua järjen päätelmiin, vaan Jumalan sanaan. Mutta niin kuin tuosta tehtäväasiasta, niin on varmasti paljon ihmisiä, kristittyitä, keillä niin on rajoitteita isompia ja pienempiä. Joku on halvaantunut ja niin kuin paljon kaikkea, mutta ymmärrät varmaan pointin, niin siinä hetkessä niin kuin, se on sun paikkasi ja sä voit niin kuin siinä hetkessä, niin kuin, miten niin kuin rukouksessa niin kuin Jumala sulle vastaa, miten sä voit niin kuin evankeliumin niin kuin jakaa. Tapoja on nykypäivänä erittäin paljon, on some, mihin niin kuin Jumala mut pääasiassa kutsutaan, niin kuin TikTok ja YouTube ja sitten Facebook ja sitten mitä nyt Herra johdattaa niin kuin kadulla kohtaamaan ihmisiä, niin sitten se. Tämä on tässä hetkessä mun tehtävä, mutta sitten niin se kaikille mullakin voi tulla jotain tilanteita vastaan, että niin kuin, en vaikka kykene kävelemään, etten kadulle pysty lähtemään tai puhelin hajoaa, etten pysty sitä hommaa hoitamaan, niin siinä hetkessä sitten jotenkin muuten rukoilen Jumalalta, että Uudessa testamentissa, oliko se nyt apostolien teos vai missä, kun en nyt muista ulkoa, niin oli luettelo, että miten niin kuin Jumala on kutsunut eri ihmisiä apostoleiksi ja niin kuin, tälleen, niin kuin, että tehtäviä on erilaisia paljon, mutta sitten niin kuin Jumalan seurakunta, eli me Jeesuksen omat, niin Jumala antaa meille armolahjoja, joilla me voidaan palvella, siis niin kuin käyttää niitä muiden kristittyjen hyväksi ja myöskin kirkastaa Jumalan nimeä uskosta osattomille ihmisille. Esimerkiksi palvelemisen armolahja on yksi semmoinen. Jumala on antanut mulle sen, se on kaikista selkein. Se on ollut mulla tosi pitkään. Monesti se on kyllä ampunut vähän yli, koska olen lihassa mennyt sitten hakannut päätä seinään ja palannut loppuun niin pahasti, kun on omassa lihassa vaan mennyt ja palvellut ihmisiä. Niin sitten se on päätynyt ikävään lopputulokseen, että mä oon laiminlyönyt siinä itseäni ja sitten se on päättynyt huonosti. Ja niin kun, kaikille meillä on se tehtävä tosiaan ja sitä kannattaa toteuttaa. Se on Jumalan tahto, että sun koko sydän on täysin valaistu, eikä vaan niin kuin osittain. Niin koko sydämestä palat Jeesukselle ja joka päivä se lihan kuolettaminen, eli omien juttujen hylkääminen, ristin kantaminen, naurit itse ristille joka päivä, niin Jumala antaa siihen voiman ja halun, kun sä häntä haluat seurata. Hän näkee sun sydämen vilpittömän asenteen, kun sä tätä asiaa häntä pyydät ja muutkin asiat. Niin silleen, että älä ota siitä stressiä, jos sulla on joku rajoite, vaikka ihan joku tartuntatauti. Eihän nyt Jumala odota, että me niin kuin aivan 24/7 niin kuin silleen touhutaan ja mennään, että meistä ei tule suorituskeskeisiä. Jumala ei halua, koska evankeliumi ei purista mistään. Jumalan tahtoa, että me levosta, armosta ja rakkaudesta käsin tehdään näitä asioita. Ei niin kuin väkipakolla, ei puristamalla. Eikä niin kuin silleen. Että siitä ei pidä tulla väkinäistä. Esimerkiksi niin kuin tämä mun homma, tämä evankelista homma, pääasiassa tämä sometouhu, niin se tulee aina se aihe, milloin se tulee, että mistä teen videon, kehotus, niin kun tulee sydämelle. Ja sit mä teen. Mulla ei tule joka päivä, että se, niin kun, sit se helposti voi mennä siihen, että jos siitä ottaa paine, että nyt mulla ei ole vielä tähänkään kelloaikaan mennessä tänään tullut mitään videoaihetta, että apua, mistä mä nyt alan repimään videota. Ei niin, siitä tulee helposti se suorituskeskeisyys siihenkin hommaan ja siitä sitten alkaa ne hedelmät puuttumaan ja sitten se kyllä myöskin näkyy ja kuuluu. Että tätä niin kuin levosta, rakkaudesta, armosta käsin. Ja tässäkin, kuten monessa muussakin asiassa, pätee se niin kuin
ei määrä, vaan laatu. Se on paljon parempi, että videoita tulee vaikka muutama viikossa, kuin se, että joka päivä tulee videoita ja sitten ne on vähän niin ja näin tehty ja niin ja näin itse keksitty aihe ja asia ja sekin näkyy ja kuuluu sitten myöskin. Et ennemmin sitten se, että kun Jumalan henki kehottaa, niin enemmänkin sitten se 3 kertaa viikossa kuin se, että joka päivä itse lihassa puristat ja sit tulee väkinäistä, sit sä et jaksa. Sit sä haluat helpottaa olla jollain maallisella asialla, helposti joku ryyppääminen tai vastaava. Esimerkiksi. Tämä on vain nämä esimerkkejä. Kukin voi soveltaa omalle kohdalle näitä juttuja. Mutta niin pointti nyt on tämä. Kaikki meidän on tehtävä, jos sulla on joku asia nyt. Ja niin kun, esimerkiksi, otetaan tämä nyt esimerkkinä. Apostoli Paavali, jostain kumman syystä, Jumala yksin sen tietää, että miksi, mutta jostain kumman syystä Jumala otti Paavalin tästä pääasiallisesta evankeliointityöstä sivuun 7 vuodeksi tekemään telttoja. Eli se oli Paavalin ammatti sitten, teltan tekeminen. Niin jostain syystä Jumala otti hänet sivuun 7 vuodeksi tekemään palkkaduunia maallista. Mutta siinä ohessakin kyllä Paavali evankelioi arjen keskellä muita ihmisiä. Mutta jostain syystä Jumala erotti hänet sitten maalliseen duunin evankelistan pääasiallisesta duunista. Mutta se virka ei Paavalilta koskaan häipynyt siinäkään kohtaa se evankelistan duuni. Se painopiste vaan siirtyi siihen maalliseen työhön. Jostain syystä Jumala sen yksin tietää. Niin meillä kaikilla on sama niin kuin tässä, että Jumala voi niin kuin, ja muuttaa meidän kaikkien olosuhteita aivan niin kuin yllättää. Ja sitten siihen pitää niin kuin Herralta pyytää viisautta ja kykyä niin kuin sopeutua siihen tilanteeseen, mikä sun elämässä tulee. Että tämäkin rohkaisuksi itselleni, muistutukseksi, jos se sattuu joskus unohtumaan, ja myöskin teille rohkaisuksi. Ettei nyt tule väärinkäsityksiä tässä niin kuin edellisestä videosta.